Joo, tässä taas. Suomessa 70-luvulla kommunistinen taisteluaisuusliike aiheutti ongelmia. Tämähän vaikutti opetukseen ja muihin vastaavaan siihen, miten Neuvostoliittoa ja kommunismia ylistettiin, vaikka oli käyty aika tuhoisa sota sitä vastaan ja yrittäen estää, että se valtaisi Suomen. No, fyysinen valloitus epäonnistui, mutta ideologista valloitusta yritetään. Niin, siinä oli aika hyvä yritys ja jossain määrin kai onnistui. Tuonhan edelleenkin kai kommunisti eduskunnassa. Mutta muitakin ideologialta löytyy, tai se tulee, tämä kommunismi tulee eri värillä. Tässä on nyt tämä woke-ideologia, niin se on herättänyt entistä enemmän huolta. Yhdysvalloissa se on ollut, mutta kyllä se tuntunut yrittänyt muihinkin akateemikkoihin. Suomessakin ollaan huolestuttu. Tämähän oli tämä kommunistinen ideologia varoittanut tästä taistolaisuudesta. Oli tässä muitakin professoria, oliko tämä nyt professori Jukka Savolainen, niin kuin oikeasti sanoi, että tämä on niin kuin tämä 70-luvun juttu, että lainaus tätä yleisesti, että pelko ja itsesensuuri värittävät akatemia. Aktivismi on korvaa tutkimuksen. Eli tarpeeksi aktivismia, niin sitten saadaan ne faktat ja muut näyttämään tai vaietaan niistä. Valtamedihan tekee tätä aika osalta. Ja eikö, kun Elon Musk niin sanotusti valtasi Twitterin lopulta, meni paikalle ja tutki ja heitti porukan pihalle, niin se rupesi katsomaan, että mitä tätä löytyy. Sellainen hieno paita, kaapillinen, stay woke. Ei ihmekä, että Twitter oli vähän outo. Ja jotkut sanoivat, että sen koodikin on ihan perustavanlaatuisesti. Siinä on varmistettu, että syrjitään jotain tiettyjä näkemyksiä ja muita vastaavaa. Eli kommunismi ei olekaan kadonnut minnekään. Eli tässä on huolissaan tässä, että 1600 nimeä sisältävästä vetoomuksesta, kun professoreja löytyy Stanfordin, Princeton, Harvardin, Yalein, Brownin, Columbia, Cornellin, Dartmouthin, Berkeleyn, Chicagon, Texasin ja Whartonin yliopistolta. Myös suomalaisia professoreita. Eli tämä on aika karua sinänsä. Eli tämä on tämä sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Joo, no siinä on aina mielenkiintoinen, että sukupuoleen ja etnisyyteen perustuvia kiintiöitä. No niitähän nähdään Euroopassakin sinänsä, kun pörssiyhtiöihin halutaan naisia sinänsä. Että paskat pätevyydestä ja alalla olevista taidoista tai muita. Se on se ideologia mukaan. Huomatkaa, ettei roskakuskeihin ole laitettu sukupuolikiintiöitä. No, eli tässähän on aika mielenkiintoista sinänsä. Että ja tällä tavalla sitten on päätetty, kun tutkijat alkaa vähän kummastella, että hei, mitäs tässä, että tämä on vähän erilaista. Ja sitten näitä näkemyksiä pidetään ongelmallisia sukupuolten eroihin, maahanmuuttajia ja älykkyyteen liittyviä tutkimuksia. Eihän niitä haluta sinänsä, että hei, tässä on jotain niin kuin tiedon ja oikean asian kanssa on vähän ristiriitaisuuksia, mutta niistähän ei haluta keskustella. Sen takia joissain tapauksissa, niin kuin Suomessakin on nähty, niin kuin se Jorran Peterson tuli, niin jotkut professorit sanoo, että hän on vääränlainen ihminen ja muita. Ja sitten kun kysyttiin, oletko lukenut hänen teoksia tai katsonut hänen videoita? En. Ja tällaiseen sitten pitäisi uskoa. Todellisuudessa iso osa näistä woke-ideologian kannattajista, ei ne halua mennä väittelytilaisuuteen. Eihän ne muuta tietenkään mielipiteitä tai muita, mutta silloin useimmat näkisivät, kuinka hemmetin tyhmiä heidän näkemyksensä on. Sitä on muutaman kerran tapahtunut ja ne huomannut, että ei kannata mennä väittelemään oikean professorin kanssa, joka tietää aiheesta ja muuta. Sä näytät hemmetin tyhmältä. Eikä sun oma puoli ja sä et pysty muuttamaan kantaa sitä ja muita tästä uudesta tiedosta, mutta sä näytät tyhmältä tavallisille ihmisille, jotka katsoo sitä juttua. Joten sen takia ne yritetään vaientaa sinänsä. Eli sananvapausta sinänsä, tässä on hienoa, että sananvapaus, kunhan se ei loukkaa tämä sulje pois. Minustakin sananvapaus on ihan kiva juttu, mutta koetapa sanoa se Kiinassa. No. Sananvapaus, kunhan se ei haasta instituution narratiiveja tai näkemyksiä sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Niin heidän kannaltaan, mikä on sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Ja sananvapaus, mutta vain valtuutettujen rajojen sisällä. Niin, ei saa sanoa joitain asioita sinänsä. Niin kuin YouTubessa kritisoida Kiinaa. Eli tämä on se woke-ideologia. Ja nyt on huomattu, että tällä on aika rajua. Kun, niin kuin sanotaan, hirmuhallinnot on käyttänyt sensuuria omaan asiansa ajamiseksi sinänsä. Mitä uutta tässä on sinänsä? Olihan tuossa jo kolumnissa, jotka kuvaa siitä, miten joissain oppilaitoksissa huudataan, että surmataan homo, mutta kun se on
erästä lähi-italaista uskontoa kannattava ihminen sanoi, että näin voi sanoa, alaikäinen ja muita. Hienoja yhteiskunnallisia näkemyksiä saanut vanhemmiltaan vai? Koska mä en ainakaan usko, että koulussa tällaista opetettu, mutta eihän sitä saa kritisoida tässä vaiheessa. Eli yliopistot politisoituneet ja muita, ja ne pyrkii sitä aktivismiansa ajamaan. Eli ei ole vaan valtamedia, journalistit on aktivisteja, nyt on yritetään koululaitoksia ja muihin sinänsä. Ei ihmekä, että meidän koululaitokset alkaa tuottaa paskaa tavaraa. Sen takia laskutaito ja PISA-tutkimukset tippunut, kun ne opettaa tällaista. Ja sitten ihmetellään, että miksi ei Suomessa ole päteviä työntekijöitä. Joo. Toivon mukaan tämä woke-ideologia torjutaan ja yritetään saada parempia ratkaisuja. Ja reisistä sanottuna, nyt kun ajattelee peruskoulun opetusta, mitä mä muistelin, ihan asiallista. Mutta jos mä menen internettiin, mä löydän visuaalisesti ja kuvannollisesti ja tarkkaa tietoa olevia ideoita. Ihan YouTubestakin sinänsä. Katsokaa jotain historiadokumentteja tai jotain esityksiä, jotka on tehnyt ehkä harrastelijat. Ne on muuten itse asiassa aika hyviä. Eli koululaitos tai yliopisto tai muu ei pitäisi olla este omalle opettelulle ja itsesi parantamiselle. Tässä kaikki. Jatko.